Tuli amiraali sitten. Ja me leikittiin tuossa tuolla kalliolla. Pikkuvauvasta saakka on täällä ollut, että tää ei ollut mikään uusi paikka, vaan olisi niin kotiin se olisi tullut nyt, kun täysin pois sitä kamalasta ensin. On 13 vuotta vanha toi auto. Mutta se on niin hyvä, niitä ei rakenneta enää. No niin, ja sitten se varsinainen rakennus. Tämä on ikävä tämä puoli. Se on kaunein tuolta alhaalta katsoen, mutta kun toi puu tuosta tyttö palelee.